mieshenkilö aggressiivisena kadun varressa ja sillä on keppi kädessä ja yrittää ihmisten kimppuun käydä. Semmoiselle tehtävälle ollaan matkalla. Tuos. Ei vitsi, tähän on keppahousu. Onko se tuo nyt sitten? Hyvinkin pois ollut. No ja koukataan tosta vähän bussipysäkille. No ei, toi vitsi. Ja 20 on kohteessa ja meillä on nyt näköhavainto tähän juopuneeseen keppahousuun. Tää on kyllä niin kruunuja. Joo. Hyvää iltaa. No mikä nyt? Ootko millä tuulella? Mä oon hyvällä tuulella. Oot hyvällä tuulella? Joo, mä oon paskalle menossa. Paskalle menossa? Joo, onks sulla vaihtaa 50 senttiä, jotta mä pääsen paskalle vittuun. Tos. Joo. Se on siinä. Joo. Hei, onks sä huitonut ihmisiä jollain pullolla tai kepukalla? Joo. Sopiiko niin, että nyt meet paskalle ja et häiritse muita ihmisiä tässä näin? En. Se on tietenkin niin. Hyvä. Joo. Kiitos. Onko selvä? Me nimittäin Kyllä, melkein. Mun täytyy tarkistaa. Siinä se on. Joo, se siinä. Onko selvä? Joo. No niin, menehän nyt. Hyvä. Pelottavan aggressiivinen kaverikilla. Minne sano lähtemässä? Paskalla. Tossahan yleistä vessa takana herra. Niin, sä kato, tarvit 50 senttiä. Ai jaa, yrittikö se pummia? Mä annoin se 50 senttiä. Annoit? Joo. Se yritti rikkoa euroa. Tää on naulaa. Voisi sanoa, että ei nyt oo niinku ihan vaarallisimmasta päästä tämä henkilö. Sä otan ihan suoraan, että kaikesta noin ihmiset ilmoitteleekin.